Toinen maailmansota aiheutti maailmassa valtavia tuhoja ja jätti jälkeensä raunioita. Silloin perustettiin YK, jonka tavoitteena oli suojella maailmaa uusilta sodilta. YK on kohtaamispaikka, jossa kaikki maailman maat voivat keskustella ja neuvotella vaikeista asioista. YK:ssa maat pyrkivät sopimaan yhteisistä pelisäännöistä. Tärkeimmät YK:ssa käsitellyt asiat koskevat rauhaa ja turvallisuutta, ihmisoikeuksia ja kestävää kehitystä. YK:n kestävän kehityksen tavoitteet, Agenda 2030, on maailman yhteinen suunnitelma köyhyyden poistamiseksi, eriarvoisuuden torjumiseksi ja ilmastonmuutoksen pysäyttämiseksi vuoteen 2030 mennessä. Kestävän kehityksen tavoitteita on 17 ja alatavoitteita 169. Tavoitteet ovat kaikkien maailmanmaiden yhteinen tiekartta kohti kestävää tulevaisuutta. Kestävän kehityksen tavoitteiden pääperiaatteena on se, että ketään ei jätetä. Haavoittuvimpien ihmisten täytyy olla kehityksessä etusijalla. YK:n yleiskokouksessa kaikilla mailla, niin pienillä kuin suurilla, on yhtäläinen äänivalta. Kaikkien jäsenvaltioiden on noudatettava YK:n peruskirjaa, jossa keskeisiä asioita ovat rauha ja ihmisoikeudet. YK:n merkittävin toimija on turvallisuusneuvosto. Sillä on päävastuu maailman rauhan ja turvallisuuden suojelemisesta. Neuvostossa on 15 jäsentä. Niistä 5 on pysyviä ja loput 10 jäsenmaata valitaan 2 vuodeksi kerrallaan. YK on tärkein maailmanrauhaa edistävä organisaatio. Kaikesta huolimatta maailmassa on edelleen konflikteja, jotka ovat entistä pitkittyneempiä ja väkivaltaisempia. Monet ovat sitä mieltä, että YK on muututtava, jotta se säilyttäisi merkityksensä. YK:n pääsihteeri on jo aloittanut useita merkittäviä uudistuksia. Myös useat jäsenmaat ovat organisaation muutosten kannalla. Tavoitteena on edelleen se, että rauha voidaan turvata myös tulevaisuudessa. Vaikka YK ei ole täydellinen, se on maailman tärkein sopimuksentekopaikka ja paras kansainvälinen areena, joka meillä on. Maapallon tulevaisuus on meille kaikille yhteinen. Siksi on tärkeää, että ratkaisemme ongelmat yhdessä ja teemme tulevaisuudesta kestävän.